Meillähän Sulavassa on aivan yksinkertaisesti parhaat asiakkaat, eli aika harvassa firmassa on oikeasti mahdollisuus tehdä töitä Suomen suurimpien globaalien pörssifirmojen kanssa. Ja huikeinta siinä on myös se, että me tehdään aina hyvällä fiiliksellä töitä meidän asiakkaiden kanssa. Sulavan kaikki projektit alkaa ja päättyy ihan huippuhyvässä hengessä, koska me oikeasti autetaan meidän asiakkaita sillä lailla, että niiden oma arki ja työ on paljon mukavampaa ja tehokkaampaa. Mun mielestä on mahtavaa, että täällä Sulavalla päästään työskentelemään uusimpien teknologioiden parissa ja hyödyntämään niitä meidän omissa palveluissa. Ja niitä me tarjotaankin just meidän pienille ja suurille asiakkaille. Me saadaan työskennellä käytännössä ihan mistä vaan ja ihan milloin vaan. Oot sä sit kotona tai asiakkaan luona tai reissussa. Mut meillä on niin makea tää meidän konttori ja tää lokaatio on ihan mahtavaa. Kyllä tänne jaksaa tulla tänne toimistollekin moikkaa näitä muita mahtavia sulavalaisia. Mä oon tykännyt olla Sulavalla. Meillä pääsee joka viikko niin, junnumatkin koodarit niin kuin minä, niin pääsee haastaa itteensä ja pääsee tekemään sitä, mitä tykkää. Meillä on kannustava meininki, meillä on hienot asiakkaat, meillä on uusimmat työkalut. Mä oon viihtynyt tosi hyvin Sulavalla. Tuu säkin messiin.